Moikka! Mä näytän sulle tänään, mitä sä voit tehdä helposti GIFin itse, jota sä voit sit vaikka käyttää sun Facebook-mainonnassa. Mene sivustolle giphy.com, kuvauksesta löytyy linkki, ja klikkaa täältä Create. Nyt sulla on kaksi eri vaihtoehtoa. Sä voit tehdä kuvasta GIFin tai videosta. Mä näytän teille, miten ne molemmat tehdään. Aloitetaan vaikka tästä kuvasta. Sulle avautuu tähän nyt laatikko, josta sä voit ladata sitten tiedostoja sun koneeltasi. Mulla on tämmönen aikaisempi projekti, jonka mä oon joskus tehnyt, niin mä valitsen ne kuvat nyt sieltä. Tosiaan kannattaa pitää mielessä, jos sä painat kontrollin pohjaa ja sitten klikkailet kuvia, niin sä saat valittua niitä useamman kuin yhden kerralla. Jes, eli sit sulle aukeaa tällainen näkymä. Täältä sä voit sitten poistaa kuvia, joita sä et haluakaan ottaa tähän mukaan. Ja täältä sä voit valita, kuinka kauan yhden kuvan kesto aina kerrallaan on. Mä laitan tätä vähän pienemmäksi, se näyttää animaatiolta enemmän. Jes, siellä noi kaikki pehmolellut kokoontuu. Sitten kun sä oot valmis ja tyytyväinen näihin kuviin, niin klikkaa täältä Continue to Decorate. Yes. Elikkä täältä sä voit sitten lisätä tekstiä. Ja valita sille värin. Sä voit liikutella sitä tässä näytössä ja poistaa sen tosta, jos haluat. Tästä sä voit muokata sen tekstin tyyliä. Ja täältä alta taas lisätä siihen animaatioon. Yes. Sitten sä voit siirtyä tänne Stickers-välilehteen, jossa sä voit etsiä erilaisia tarroja. Sä voit kirjoittaa tänne hakukenttään avainsanan. Ja vetämällä sen tänne videoon, sä saat sen näkyville. Yes, jos sä sitten siirryt tänne filtersiin, sä saat lisättyä filterin eli suodattimen siihen. Yes. Sitten täältä draw-kohdasta sä voit piirtää suoraan siihen sun gifin päälle. Täältä sä voit valita sen värin. Ja sitten tästä pensselin koon. Sä voit myös valita täältä erilaisia piirustusvälineitä, kuten nämä tähdet. Ja jos siitä ei tullutkaan hyvä, niin sä voit sen tästä poistaa tai kumota. Jes, sitten täältä löytyy vielä lisää näitä tarroja. Jes, sitten kun tää alkaa olemaan valmis, niin klikkaa Continue to Upload. Lisää tähän tägejä, millä sä löydät tän sitten, ja upload to GIFi. Yes, ja täältä sä voit sitten joko upottaa sen sun nettisivuille, tai ladata sen linkin, jonka sä voit sitten laittaa tosiaan sinne sun mainokseen esimerkiksi. Ja tästä myös copy link. Hyvä, sit käydään läpi se videosta tehty GIF. Eli takaisin tänne Create ja Choose Video. Ota huomioon, että sä voit myös lisätä YouTubesta esimerkiksi erilaisia videoita tehdäksesi GIFin. Yes, eli täällä sä voit sitten muokata sitä sun videota, eli päättää esimerkiksi kuinka kauan tämä video kestää. Se ei voi olla yli 11 sekuntia, joten mä laitan tänne sitten 9,5, niin katsotaan miltä se näyttää. Yes, ja tästä voit tosiaan päättää myös, että mistä kohtaa se alkaa, se sun video. Ja sitten, kun se on sun mielestä hyvin kohdillaan, klikkaa täältä Continue to Decorate. Ja täältä löytyy tosiaan kaikki samat vaihtoehdot kuin
kuvista GIFiä luotaessa. Eli lisät tähän tekstiä. Jes, ja muokkaa täältä sen tyyliä ja väriä. Täältä saat valittua sitten tarrat ja filterit sekä piirrettyä tähän päälle. Jes, ja sitten voit taas täältä painaa Continue to Upload. Ja lisätä tagia, jos on tarpeen, ja sitten upload to GIF. Jees, ja täältä tosiaan sitten voit taas laittaa vaikka lemppareihin tai sitten upottaa tai ottaa linkin ylös. Jos haluat tehdä näitä enemmän, niin on ehkä järkevää kirjautua sisään, koska nyt mä en esimerkiksi ole yhtään varma, mihin se mun aikaisempi GIF katosi. Ehkä sen joku täältä joskus löytää, tai sitten ei. Yes, eli näin sä voit tehdä itse sitten GIFin sun mainontaa varten. Laita kommenttiin, jos jäi jotain kysyttävää. Mieluusti autan kaikissa ongelmatilanteissa ja muutenkin. Kiitos, moikka!